Moikka moi! Tässä videossa käsitellään ympyrän kehän pituutta sekä ympyrän pinta-alaa. Näiden laskemiseksi on tärkeää tuntea luku pi. Tarkastellaan piitä 3 ympyrän avulla. Kuvassa näkyy 3 erikokoista ympyrää. Sinisen ympyrän halkaisija on ruutujen mukaisesti 4, vihreän ympyrän halkaisija on 6 ja pinkin ympyrän halkaisija on 8. Jaetaan seuraavaksi kunkin ympyrän piiri, eli kehän pituus kyseisen ympyrän halkaisijalla. Nyt huomataankin, että jokaisen jakolaskun tulos on sama. Tätä lukua kutsutaan piiksi, ja sitä merkitään kreikkalaisten aakkosten pi-kirjaimella. Pi on päättymätön desimaaliluku, jonka desimaaleissa ei ole mitään toistuvaa jaksoa. Laskemesta löytyy piille oma painikkeensa, josta piin arvon saa suoraan. Seuraavaksi tutkitaan kehän pituutta eli piiriä. Kuvassa näkyy ympyrä, jonka säde on 1. Värjätään ympyrän kehä vihreällä. Samalla ympyrän alle piirtyy vihreä jana, jonka pituus on sama kuin värjätyn kehän pituus. Janan pituudesta huomataan, että sen suuruus on yhtä suuri kuin 2 kertaa pi kerrottuna ympyrän säteellä. Koska säde on tässä tapauksessa 1, niin kehän pituus on 2 kertaa pi. Tutkitaan samaa ilmiötä suuremmalla ympyrällä, jonka säde on 2. Nyt huomataan, että kehän pituus on jälleen 2 kertaa pi kertaa ympyrän säde. Tässä tapauksessa siis 4 kertaa pi. Yleisesti ympyrän piiri voidaan laskea kaavalla 2 kertaa pi kertaa säde. Koska halkaisija on yhtä kuin 2 kertaa säde, saadaan laskukaavaksi myös pi kertaa halkaisija. Ympyrän pinta-ala puolestaan voidaan laskea kaavalla pi kertaa säde toiseen. Esimerkkinä ympyrän, jonka säde on 2, pinta-ala on pi kertaa 2 toiseen, eli 4 pi.